Morjesta vaan kaikille. Tehdään tämmönen unboxausvideo ja paketista pitäisi löytyä Spyderco Paramilitary 2 Lightweight 15V terällä oleva veitsi. Katsotaan mitä paketista löytyy. Ja avaamiseen käytetään Spyderco Para 3 veistä ja MagnaCut terällä. Okei. Siinähän se näkyy ja jotta ei liikaa yksityiskohtia paljastu lapusta, niin mennään suoraan tätä pakettia avaamaan. Eli siinä on kaikki oleelliset. Ja tosiaan pieni hetki, haen yhden veitsen tähän. Niin tässä on nyt sitten normi paramilitari ja siinä on S30V terä ja pinnotus ja normikahvat. Niin katsotaanpa millainen on sitten toi kevyt versio. Sieltä löytyy hämistarrat. Ja sitten täällä on erityinen viesti tästä Sprintrun veitsestä CPM 15V terä. Ja jotain yksityiskohtia siitä, luenpa sen tarkemmin myöhemmin. Mutta tässä on itse veitsi. No niin. Wow. Siellä on 15V ja siellä on Big Brown Bear logo. Ja sitten valmistuspaikka ja nimmarit. Okei. Toimii. Aavistuksen herkkyyttä tulee lisää varmasti käytössä, mutta ihan hyvä. Teräkin näyttäisi olevan varsin hyvin keskellä. Jees. Pistetään tuohon sitten veitset vierekkäin ja
Noin. Siinähän ne kaikki 3 ja nyt sitten täytyy se sanoa, että tää FRN kahva on kyllä mun suosikki näistä ollut, mitä mä oon Spyderco-veitsiä hipelöinyt, niin tässä ei ole niinku mitään vikaa. Päinvastoin mä arvostan paljon enemmän tätä kuin näitä orkkiskahvoja. Elikkä tää on kevyt, tää on näyttävämpi, tässä on ihan hyvä grippi, tässä ei ole mitään vikaa. Nämä on täydelliset omaan käyttöön. Okei, se siitä. Perinteinen paperileikkaustesti. Ja aloitellaan tällä Para 3, mikä on jo vähän käyttöä nähnyt. Katsotaan, että onko tästä pysynyt terä mitenkä hyvin. No, se oli tommonen keskivertoleikkaus, mutta ei se nyt paperia pahemmin repinyt. Kyllä se on ihan terävä, mutta otetaan nyt sitten tää uusi 15V-terällä oleva veitsi käyttöön. Aivan erilainen tehdasterotus. No joo, olihan se sellainen suuntaa antava, mutta voin todeta, että hyvässä terässä on molemmat, mutta tämä uusi 15V-teräinen, niin tää on vielä vähän paremmassa. Hieno veitsi.